No niin, tervetuloa tänne Pohjois-Saamen avoimelle tunnille. Tuosta vielä näytönjako päälle. Tosiaan, tämä on saamen kielten etäyhteyksiä hyödyntävän opetuksen pilottihankkeen järjestävä tunti saamen kielten viikon ohjelmaksi. Me annamme tosiaan kaksi tuntia opetusta viikossa kotiseutualueen ulkopuolella perusopetuksen ja lukio-opetuksen oppilaille. Tässä näkyy meidän yhteystiedot ja sitten on meidän opettaja. Ja siellä on myös meidän koulutussihteeri ja virkavapaalla oleva hankepäällikkö, jonka sijaisena toimii Satu Pieski. Ja sitten on Henna Aikio ja Joni Saijet, jolla näkyy. Lisäksi meillä on sitten koltansaamen opettaja. Apua, me olen tänne unohtanut. Tänne on jäänyt tämä. Eli nyt meillä on tosiaan tuo Pohjois-Saamen avoin oppitunti. Eli muistutan, että huomenna kello 13 järjestetään Inarin saamen avoin oppitunti, missä aiheena on sitten metsän eläimet. Ja siellä on opettajana Laura Ylinampa. Pidemmittä puheitta, Satu, ole hyvä, aloita opetus. Ollu kiihtu, Anni-Sofia. Täältä nyt sitten haen. Ja tosiaan mä en saa hyväksyttyä, niin Anni-Sofia sitten varmaan hoijat ja hyväksyt ne, jotka tässä vielä tänne tulee, jos sellaisia on. Ja seuraat vähän chattia. Jos on kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä chattiin. Minä en niitä näe, mutta Anni-Sofia niistä sitten. Eli pures puhtin muu pielis. Tän min ravas ahpotiimui. Eli tervetuloa meidän avoimelle oppitunnille. Tänään on Pohjois-Saami vuorossa ja viikon päiviä harjoitellaan. Munamalea Satu Pieski, mun aiko muittali tanssamekilli, mutta te munin mähtänke. Niin ja saas pirehaasla, pirekääre Satule munamma. Eli Pieskin Satu Karikasniemeltä kotoisin ja nyt justin lasten kanssa täällä Karikasniemellä ollaan syyslomalla. Ja mielielettekään. Ja oonemi ahpa tai vahko peivi. Tänään opitaan viikon päivät. Ja koska kielikylpy pedagogiikka on kyseessä, niin puhun niin paljon saamea kuin mahdollista. Ja joitain asioita sitten kerron suomeksikin. Muhto ienas mun sämästä. No. Makkar vahko päivä misliät. Mislää. Puessarka. Mangeparka. Kaskavahku. Tuorastat. Pärjävät. Laavartat ja sonnapäivi. Välti maholtasit. Puessarka. Mangeparka. Kaskavahku. Tuorastat. Pärjävät. Lavartat.
ja Sona Baby. Ja pohjoissaamea puhutaan. Ja pohjoissaame on tällä alueella noin. Ja se on jakaantunut kahteen murteeseen. Itse puhun itämurretta, eli Norrta-Suomaan hällilään. Ja mihin se hirveä tuonne? Täällä länsipuolella puhutaan länsimurretta. Ja länsimurteessa on muutama ero näille viikonpäiville. Katsotaanpa nekin vielä. Eli totta kai kun itse itämurretta puhun, niin sitä sitten myöskin opetan. Mutta Chanmustahti vähän tämän arjesuomana maittain. Eli arjesuomani svuessarka lää mannovat ja mangeparka lää tiistat. Eli tuolla länsimurteissa maanantai ja tiistai ovat mannova ja tiistat, mutta muuten menee samaan malliin. Tänään opitaan itämurretta, koska se on tosiaan se minun murteeni. Na, moopa mi sähti härjehalla tästä tai vahko baby. Mi sähti pitstäkkär täkkär nuko muisto ornei, muistisääntöjä. Vaimi muisti tai moopelilla mannet. Na, vuessarka pohta tietuske vuestamunchan. Ja mangeparka lää mangeläppos. Kaskavahku lää kaskamudjan. Tuorastat lää toppeläppos. Pearjatat, lää poeremus. Lavvartat, lää luadjavemus. Ja sona baby, lää suhtasemus. Tässä mun sahtasin, kun nuoraitta lää oiviltuvun ohputiimu, kulmiljoukun lää patjeskuvla ja loahat. Tes miehtä vähä, että muuta nuora ei vahku tästomanne. Eli kun kohderyhmänä on yläkoulu ja toinen aste, niin mietitäänpä vähän, että miten se nuorten viikko sitten menee. No, vuessarka, vuolikit skuvli. Mangeparkkaa mangonit. Kaskavahku kähtsali puoridit. Tuorastaa tuomihit. Pärjätä piesihit. Laavarta laihkosit. Ja tona päivä somehtit. No, mun katan nuorahka somehtit jo ehkä päivä. Mutta tona päivä laitakkaan vuosi päivä, kun sähtä. Vähän äänepussomehtit. No. Muuto. Miipa peivi oo nelää. Mii peivi oo nelää. Mikä päivä tänään on?
Onne. Läkaskavahku. Ikte. Leimangeparka. Eli eilen. Ikte. Leimangeparka. Otti päivä. Leivuessarka. Eli toissa päivänä otti päivä. Leivuessarka. Ihtin lää tuorastat. Ja ton päivä läpiarjatat. Tasto ja vahkolahpa. Sen jälkeen tulee viikon loppu. Tasalen merkistän vielä kaltui. Eli lähteet. Inspirasuuna mulle kevahan hansaristena kerttu. Kerttu vuolapa kirkki ääntä ja risten jaajipaaros. Lientän vähän mun. Nanu, tästä missä lifti äiki vähän härjehallat. Tai vahkopäivi, mun pian tikittää liinkka. Eli nyt mennään ja harjoitellaan viikonpäivät. Ja mennään pelaamaan bingoa. Mä laitan teille linkin chattiin. Toivottavasti se sieltä nyt sitten löytyy kaikilla. Ja löydy, niin voisitte vaikka pikaisesti piirtää paperille ruudukon ja tuommoisen 3x3 ruudukon ja siihen ne viikonpäivät. Ja tosiaan siellä, kun oli itä- ja länsimurteista puhe, ja kun maanantaille ja tiistaille oli kaksi erilaista muotoa, niin täällä bingossa sitten, jos minä sanon jomman kumman näistä päivistä, niin saa ruksia sekä itämurteisen että länsimurteisen sanan. Täällä on nyt 10, 11 päässyt sisälle. Odotellaan ihan hetki, että kaikki pääsee. Teitä oli täällä 18 nimeä, niin hetken vielä odottelen. Vähäikkä vel vuortestan. Ahte jos läht, vel ierät. Ja tiihan tuo tai tiehti pek sihkari mua bingo toimä. Tiedätte miten bingo toimii. Tälänkö finne kolma mangala vai? Joko tsäkkut tehe läsku tehe rauttasrauti. Te finne huihki bingo. Eli kolme peräkkäin. Pysty vaaka tai reunasta reunaan, niin sitten saa piipingon. Sitten avaa mikrofonin ja saa huutaa, että bingo. Nanu, täältä toinui njäljemlokkoorte. Mun vel vähäs äikki vuortesta. Takiella lemasan tsehpide tahla kärkan tjälisti tai vahkopeiviä vielä. Pähpäraala kihpaille, he kosaanut se. Tähän tahla älkit. Ja pian vielä nuppata siisan pingo, oinosi.
laitan vielä toistekin sen toisen kerran sen saman linkin, kun tänne on tullut lisää väkeä, että varmasti kaikki pääsee, vaikka jo olekaan alusta asti ollut mukana, niin voisi osallistua. Ja tosiaan ne viikonpäivät on siellä saameksi. Ja siellä diassa oli erilaisia muistisääntöjä, miten voit muistaa tietyn viikonpäivän. Niin mä näitä muistisääntöjä käytän nyt tässä bingossa. Ja täällä mi lähkali jo nuu mankkaa sitä päätte. Täällä mi alkahat. Ja aloitetaan tyhjiltä bingoruudulta, niin jos oot sinne kokeillu, että miten bingo toimii, niin voit tyhkiä sen ruudun kun tyhjäksi. Ja vuestas päivi, mimmus läätäppi bingoruhtus. Tahlee vah puosuehta semmos päivi. Tah päivi, kuos nuora sometit. Mia tallei päivi. Heti kun hoksaat, mistä päivästä on kyse, niin saat sieltä ruksia. Tahlee tah päivi, mille ei puosuehta semmosia. Tah päivi, kuos nuora sometit. Trevovadjan. Leva baby. Mi podi mangelämpos. Ta päivi, kuos nuora soihte mangonis kuvas. Maan päivipa nuora mangonis kuvas. Mia leija päivi mi podi mangelämpos. Tähän semmoinen vinkki, että tässä nyt oli ne itä- ja länsimurteet, eli molemmat päivät saa sieltä valita. Jos muistat, mikä länsimurteessa tämä päivä oli, niin saa senkin sieltä ruksia. Baby, mi podi mangeläppos. Ja dah baby, pas nuora mangonit. Skuplas. Tälle Oululla merkkijumi jo toppe. Pingoilla. Nanu, tasto. Seuraava viikonpäivä. No, miehle ja vahko päiviimi poti puo vuesta mudjan. Tää päivi kos nuora vuleketohkos kuuli. Niin, että oli päivi. Päivi mi poti vuosta mudjan. Vais nuora vuleket skuuli. No. Tästä mii jätkit. Leiko tähän vähän vattis? Mä vielä sorru tähän vähän vattis tähän bingo. No ja tava maitie. Seuraava päivä. Täh päivi miilei toppeläppos. Täh päivi kuas nuora tuomiihit. Toivumeltes kuulille Tomihemen talle. Ja mia leija peiviin, millei toppeleampos. Kuas nuora tuomihit. Ja jos ne bingo devat juu churvehahte bingo. Heti kun on saanut bingon, niin saa sieltä sitten hihkasta tää bingo. Yes, bingo. Nanu. Toppaan pohtia jo tievo bingot. Ui puerre.
jatki lihkäjevel, jatketaan siltikin vielä, että muutkin ehtii saa pingoa. Seuraava viikonpäivä, Joepovas, vahko peivi. Mielle ja peivi, miilei puo luadjademos. Kuestat nuorat, känske olles olomokke vähän laihkosit. Peivi, miilei luadjademos, kuos pitne laihkosit. Bingo. No, tieva pohti bingo, voitte. Puerre. Joo. No, velha, missä mua vailut oppe muatte sääni. Pari sanaa puuttuu vielä. Miipa tahlei peivi, millei puu kaskamuntjan. Tämä peivi kuosmii vähän kertsali puriditan. Känske olles vahku. Peivi miilei kaskamudjan. Ja välkalla varra puohkajon jo pingo. Eihän mislassa nuumanka säänikes toppe. Jo kohta puo sääni pohte. Äitävä puohti. Anu. Tasto. Mun pianke oino täppetä kärän juovan etsän sierma. Jaan oman näytön. Ja nyt saa sitten avata sieltä mikkejä. Ko tahla väkkär word voolis pellu maimullan varkan. Eli tulee liukuhihnalta sanoja. Ne tulee tänne lukemaan suomeksi. Ja heti kun keksit, että mikä se sana olikaan saameksi, mikä viikonpäivä on saameksi, niin sitten saapi sen sieltä hihkasta. Eli sanoa, niin päästään sitten nopeasti se sieltä valitsemaan. Eli nyt saa avata mikit ja osallistua ja olla tosi skarpina ja nopeana. Kumpian on täällä aava. Suomeksi tulee liukuhihna ja se pitää saameksi osata sanoa. Lauantai. Lavardat. Lavardat, puerre. Torstai. Tuorastat. Tuorasta, puerre. Ai pari. Perjantai. Perjantai. Järjellä, puerre. Poremus, baby. Keskiviikko. Kaskavahku. Kaskavahku, puerre. Tiistai. Hangeparka. Hangeparka, hyvä. Tai tiistat. Tää ei täällä ollutkaan. Sunnuntai. Sohna, baby. Sohna, baby. Ja vevelä, maanantai, vuossarka. Ja mikä se oli länsimurteilla, muistaako kukaan? Se oli maannotat. Maannotat tai vuossarka. Vuerke. Nanu. Näikin ihan hurkä. Mulla on tahkan muettetäkkär World Wall linkka teikka ja tää on mun pian tikitä vuestas linkka. Eli laitan tässä chattiin hiljalleen tulemaan linkkiä toisen perään, missä voitte käydä harjoittelemassa. Hyvänen aika, kun tuli isolla. Eli siinä on ensimmäisenä semmoinen piilosana. Koittakaa löytää sieltä sanojen kirjainten keskeltä viikonpäivät. Tansahtamannaspielmät.
Pin mun pian takkärin. Vuossa olla sääni. Pian tämän vähän makkia. Jolainen on osa kiarkan parka. Saunat. Mä en ole liihkahnut, jos älkeen kuullut. Hieno tää peno. Ehkä tän imastalla. Syyslomalaiset heräilee, niin saattaa tulla vähän tausta ääniä, mutta älkää niistä välillä. Alle lähiä Suomen kotiin, pitne pehkä toppe vähän sääniin ja leis pielus. Aini pehkä, että mä olin pirki pehkä ja muuta huppe ierähla pirken. Pienpä tukkara kohta. Ja saa vielä härjähallat. Tai laasi. Tai mun impi, mä en empo järahalla, että mia peiville ei oo, ne ja mii ikte. Tää varra, mä en aipas puures. Aiko immo itään kevään johon, spealytä pitkät. Mua sun tistuppe manna, mulla finne vielä ohtaje. Oino tää pöhti lyhtsin makkaan on puoluus puohtan. Voi vimeltä manna lisäaips puures ja viileek piässä meltä.
Eli kai sähtä välti raatju ja spiella mangeke. Otan vielä vähän äikkiä spiella. Taas tolleen kaunan takkaan laulaamaan, mitä Jim Häriä haluaa vielä. Pari minuuttia annan teille vielä aikaa pelailla. Ne linkit voi laittaa talteen ja harjoitella niitä sitten myöhemminkin. Voitaisiin yksi tämmöinen viikonpäivälaulu tuossa parin minuutin päästä vielä katsoa. Jos mun muistan suonga rekta. Tällä nukuuko säikin, kun mulla on tämän laulaa. Ja toki tässä välissä, jos ei ole chattiin vielä käynyt kertomassa, että kuka on tai mistä tulee, mistä on kuullut tunnista ja kuinka moni siellä ruudun takana on, niin nyt voi käydä sen chattiin vielä kirjoittamassa. Saadaan tarkka tieto, että kuinka monta siellä ruudun takana nyt on saamia opiskelemassa. No no, kiitos. Päivi, kun saatte puolikin, mutta somaako teitteet. No niin, olisiko se sitten aika sille laululle? Ja katsotaan, muistanko mä siihen nuottia oikein. Mutta nyt voisi tosiaan laittaa ne pelit pois ja mä laitan täältä taas näytönjaon päälle. Ja josta orruutuu, niin ehkä mus mannaa suonga aippas entoriit. Saatas tehdä tivustit. Täällä puäris laula vahko baby piirta. Eli tämmöiset sanat olisi tässä laulussa. Ja mun kähtsalan täällä muihtiin muuta manna. Kauhean vaikea aloittaa, kun ei ole tuota nuottistoa tuossa, eikä oikein musiikkiakaan löytynyt mistä, mutta kokeillaan. Vahko baby. Chicha baby vah. Kus lähja täällä mun tunne laulun, okta kuekte kolma jälje vihta kuhta tjietsä. Vues sarkale, vues tash peivi, mange parka nuppi, kaska vahku kuolmähle ja tuorasta länjelle.
Viitä päivi pärjäätä ja lavarta läkuutä. Chichesso na päiville ja täällä olles vahkuun. Okta kuekte kolma näille vihta kuhta tsietsa. Vuesta snuppi kuolma neljä viidä kuuda tsihtset. Ties pohti vähän nummirahke. Siinä tuli vähän numerotkin 7 asti. Ja taami tästä sähtä sinne valtita karnummirpingo, jos musta lytsätä tsiätsarätjäi, mutta tappa ei tiedoskele ehkä. Mutta mun läylistä on vielä oktiita tapaa, että sä tiitittää mielis. Vajuu tervaa meiltä. Niin lauletaan vielä kerran. Saa liittyä mukaan ja jos se jäi sitten mieleen tuo laulu, niin sitten jää mieleen helpommin myös ne sanat. Tietä päivi vahkus lähja täällä mun tunne laulun. Okta kuekte kolma näille vihta kuhta tietä. Vuesarkale vuestas päivi mange parka nuppi. Kaska vahku kuolma ja tuorasta lenjäljät. Viitä päivi pärjäätä ja lavarta läkuutä. Tsihtse sona päiville ja täällä olles vahkuun. Okta kuekte kolma näille vihta kuhta tsietsa. Vuosta snuppi kolme neljä viidä kuuda tsihtset. Tuonne chattiin tuli pyyntö laittaa nuo sanat sinne. En kerennyt ennen kuin aloitit uudestaan laulamaan. Mutta jos voisit laittaa ne sinne nyt, niin joo. Voisitte tunneilla vaikka lauleskella. Justa, poerre. Mumma pian intetemään storisin täällä pohte, missä alle storisin. Tämä on tosiaan vanha laulu ja musmanai huikuhkä kauna tai sääni. Mutta te mun main ahte tuon to pois mun taikaa. Kiitän ehtiä koos mun tältä pohti vielä unnin. Oinoko sun ta nie? Oikota pohti unni, mutta jästän sähtä kopiere älki. Nyt on chatissa. Saa laulun sanat, jos ne haluaa sieltä käydä kopioimassa. Ja just täällä vielä minju mai hälivehke jäärät. Nyt saa kysyä. On aika kysymyksille. Ja jos haluaa vielä kerrata sieltä niitä muistisääntöjä, voi niitä vielä kerrata. Ja pian chattiin vielä muette linkka, maiti sähti pekmannas piellat. Vielä pari linkkiä chattiin, että voitte käydä niitä vielä pelaamassa. Siellä on niistä parit, siinä oli ne muistisäännöt. Sitten, ai mun etten tien pitkän. Innan pitää, täällä ei persiama kohva. Sitten on viimeisenä sanaristikon kuva, mutta siinä pitäisi olla semmoinen
jännittävä örkkipeli. Lapset sanoo sitä örkkipeliksi, mutta ei saa. Ja nämä tallenteet tulee tosiaan meidän nettisivuille tapahtumat-osioon. Ja eilisellä tunnilla puhuttiin, että linkattaisiin näitä pelejä suoraan myös sinne, niin ei tarvi siirtyä sinne tallenteeseen, vaan voi sitten etsiä sieltä niitä pelejä. Ja muu silloin tämän vuoro äänet. Mun osuus oli nyt tässä, mutta jos on kysyttävää, niin tosiaan saapi kysyä. Ja kiitos. Huijoulu kiihtuuko uossa lasti pehke taas. Ja huipuori sämekiä lai vahkupuhkaita. Pihtu Satu. Tuon takkar jerran välillä ahte. Saattaako mun tai linkkai antti tuohko vampai tuohko päiväroktoi, kossi sä tipa kieva hihtai? Joo, ainjas. Ja tästä jos tuon manah tuohko word walli outa siitui, mun sahtan taas vaikko tsäjehastit. Joo. Eli jos tuon manah teihka ja tsaalah teihka yhteisö, ja ootsa vaikka Satu Marjut, te toppe kaunujit puohta World Walls pielu mahmuusla raavasin. Oi, kuule, saattakoon mun antaa parkkuus, te saattakoon pitää toko chattiin tämän adressia. Joo, mun chalistan tämän taas, World Wall Jukkis net. Ja muu toivottavasti lähe Satu Marjut. Tanko ootsahte tuppe kaunui nummirahja. Ja peramiih vuohilja raavas muhtu mun alutuelle tältä ravastan tohko juita. Ai sähtä anjaske vaiht. Joo, tässä puerreja on tuppe lannu vehän täppä helsiste näin näitä kärsi pieruht. Justa, joo. Mä vien kalu adju kevahit. Perre. Pitikö vielä Iera Katsalta? Oliko jollain vielä kysyttävää? No, jos mun vielä on ajattu tätä lähestyttyn jäädä. Vatsot aina. Tätä on tämän lähtöis enpä takkär no takkär liikka tai no seittu vai sähtö mä näin kievahi. Tämäkin mä näin kievahi. Muslavin kuosto juohkin alte. Joo, lie. Eli siis Suomesta on sähtö, että pitäisi, kun mun tahiskan alo kaunat, ei ole mun tällöin tuohon rampaa, että tähän tällä puolella, mun käyden tärkeää. Joo, vuortas mä mun kiehtsän leikos on tämän mun tärkistän, että mun tsaalan tämän leikki. Kaggi.tavvi.nu toppela. Mä nytten lopetan nauhoituksen. Kiitos kaikille, kun olitte mukana ja hyvää saamen kielten viikkoa.